näin saadaan hiljalleen illa kotijoukkueen Raksilan kaukaloon. Ja Kaasilta vielä kaukalossa. Muu viisikko vaihtamassa ja puolet avauserästä jo täyteen. Tommi Kivistö. Kivistö löytää Ville Koivusen syötöllä. Koivunen väkisin hyökkäys alueelle. Anttila etenee maalille. Ville Koivunen, loistava syöttö ja tässä on paikka avausmaaliin, mutta niin kuin näkyy laukojen reaktiosta, Viktor Berglund on sitä mieltä, että tästä olisi pitänyt avausmaali tämän iltaisen otteluun naulata. 70. liigaottelu Viktor Berglundille, joka tammikuussa kahdesti onnistui maaliteossa. Björkvistin, sen jälkeen Jarkko Harjula. Aleksi Heimosalmi hänen kintereillään. Björkvist jatkaa päätyyn. Ässät on jälleen hyvin paikalla. Kivistö yrittää peittää purkukiekon. Petter Tiivola. Ässät tuplaa. Jarkko Harjula, hyvä peli. Pieni niemi maalin edustalle. Harjulan paikka ja ei tule. Ensimmäisessä erässä Jarkko Harjulalle heti Ja Mikael Järvinen vastaa Joonas Kemppainen. Jälleen tuttu tapaan erän alkuun aloitusympyrässä. Vastakkain toinen erä. 20 minuuttia aikaa kellossa. Saadaanko toiseen erään otteluun ensimmäinen maali? Ässät aloitti avauserän pirittävästi. Niin aloittaa myös Kärpät pelaamalla heti maalille. Teemu Turunen tarjoilee maalin edustalle. Ja heti Kärpille paikka siirtyä 1-0 edelle. Saa heti erän alkuun. Tässä vielä Viktor Berglundille toinen paikka tämän iltaiseen otteluun, mutta maanmiesänät ollaan. Kummaltakin ykkösyökkäyskentät vastakkain Ässien. Järvinen Davidson ottavat oman paikkansa sekä Lenni Hämeenaho. Ratkaisevalla hetkellä Berglund kompuroi ja nyt olisi Ässillä kaarilla yhtä vastaan hyökkäys. Hämeenaho maalin edustalle, mutta Niklas Westerholm pitää sitkeästi lukemat 0-0. Pystyy nollaamaan Lenni Hämeenahon ratkaisun. Hämeen kalenterivuoden puolella maalin teossa Viktor Berglundin kompurointi on käydä kalliiksi. Markus Davidson tarjoilee ja Lenni Hämeenaho laukoo suoraan syötöstä, mutta suoraan pomppaa eteen Niklas Westerholm. Nollaa Lenni Hämeenaho laukauksen ja 0-0 jatketaan. Westerholm esittää todellisen TV-torjunnan. Vaan erittäin tiiviisti 47 minuutin aikana. Hyvä puolen vaihto. Sitten on Turusen paikka! Ja 1-0! Teemu Turunen tuulettaa ja siirtää Kärpät 1-0 johtoon. 23. maali tälle kaudelle. Valtaosa Turusen maaleista on 5-5 pelissä tullut. Niin kuin myöskin seuraava. Kärpät 1-0 johtoon. Teemu Turunen, joka on eniten voittomaaleja tällä kaudella iskenyt. Ja nyt on vastustamaton syöttö Joonas Kemppaiselta maalin edustalle. Ja näinpä tämä trio on jälleen asialla. Kärpät 1-0 johtoon. Ei kuitenkaan pääty verkkoon, pysyy vielä kaukalossa. Nyt on Ässillä kuitenkin kova rynnistys päällä. Se haluaa tasoittaa puntit. Hämeenaholle hyvä poikittaisyöttöyritys. Ei saa kiekkoa lapaan. Riekkinen. Riekkinen maalin eteen! Ja 1-1! Ässät tasoittaa! 8-0-6 ottelun päätöserää jäljellä. Ja jos Kärppien ykkönen onnistuu, niin onnistuu myös Ässiltä. Ja maalin tekijänä Markus Davidson. Kolmen ottelun pisteputki se jatkuu. Ja pieni maaliton tauko tulee päätökseen. Edelliset maalit siis Sporttia sekä IFK:ta vastaan. Loistava peli maalin edustalle. Markus Davidson pääsee ohittamaan Niklas Westerholmin ensimmäistä kertaa. Tai vuoden toinen AMA-joukkueen turnaushan pelataan sitten puolestaan Ruotsissa. Nyt on Dylan Fabrella ohituskaista päällä Joel Olkkosta vastaan. Turunen junttaa itsensä väkisin karkuun, mutta hyvin kuitenkin Matti Mikko sekä Määttä onnistuvat Kärppien kultapotan puolustamaan. Turunen näyttää tuomariston suuntaan, että nyt tulee osumaan ja se on 2-minuuttinen Koivunen. Koivunen takaisin Turuselle. Turunen Kärppien ainoa maalin tekijä tässä illassa. Koivisto. Koivunen antaa kiekon lipua. Aleksi Antti Roiko on myös Kärppien ylivoimaa pelaamassa ja ottaa nyt maalin edustalta paikan. Koivunen Antti Roiko. Sitten on Turunen maalin eteen! Ja Joonas Kemppainen! 55 sekuntia jäljellä! Ja Kemppainen osuu vanhaa seuransa vastaan ja siirtää Kärpät 2-1 johtoon! Ässät sisukkaasti tuli aikaisemmin erässä tasoihin, mutta riittääkö enää kellossa aika? Joonas Kemppainen, Ilves-kohtaamisten hahmoja, Koivisto Turunen maalin edustalle. Kuvio on nätti joukkueessa olla, mutta Jan-Mikael Järvinen
Sen yksi kauden parhaita aloittajia on nyt kovassa paikassa. Nousi tänään tasoihin viime kauden pistemäärän kanssa, mutta kaivaa aloitusvoiton ja Hämeenaho laukoo tolppaan! Lenni Hämeenaho laukoo tolppaan ja vielä Kassat saa yhden pelin maalille aikaiseksi. Kivistö on paikalla ja Kärpät nappaa tästä illasta voiton, mutta lähellä oli Lenni Hämeenaho. Lähellä oli tasoitusmaalin tekemiseksi, mutta rauta soi ja Kärpät voittaa tämän illan ottelun 2-1, mutta tässä vielä Lenni Hämeenaho, näin lähellä se on. Jan-Mikael Järvinen vie kriittisellä hetkellä aloituksen 100-0. Hämeenaho pääsee laukomaan.